Ei ehkä liian kuumaksi. Liian kuuma ei hyvä. Mummo kuviin. Nyt, mitenkäs meillä on tämä virtapolitiikka? Virtaa aika vähän. Täällä on mennyt tyhjiin tää akku. Mä makailin tuossa päivänä. Akut tyhjinä. Oho. Ai. Ei mitään minttuja nyt tarvitse. Oho. Olo on kyllä ihan hyvää. Joo, semmosen taimaalaisen elektrolyyttijauhe juoma. Se taisi olla aika hyvä. Hyvä tehdä hyvää. Pyykkiä pessyjä. Joo, tänään kyllä pyöritty sängyssä koko päivä, että ei hirveä helppo kyllä ollut, mutta nyt rupeaa voittamaan oloja. Paskat housusta. Oliko housussa paska? No. Kyllähän tämä aika järkyttävää on. Kyllähän tämä aika järkyttävää on. Ei oikein tykännyt joo. Aika järkky. No Tässä näin.